Ja siellä voittajaksi on tänään selvinnyt Luka Kemppainen Lapin Veikko. Ja näin Luka poika sinne Hilvaseen paikalle ja Eero jakaa sieltä sitten palkinnot. Ja toiseksi sijoittuu Luda Niva, Lapin Lukko. Kolmas on Vilho Smith, Muhoksen voitto. Ja neljäs on Aaron Kumpula Haapran. No niin, siinä oli sitten tämä 21-kilosten sarja. Toinen Mihail Ivanhik, Oulun Pyrin. Kasperi Miettinen tulee Lapin Veikosta. Kolmas Sammeli Hietanen Lapin Veikosta. Ja neljäs Matias Liisanantti Haapara. Saaneet palkinnot vaihdetaan Kallioon, Saloisten kiloaloittelijan. Ja siellä voittajan nimi on Richard Lindgren, Lapin Veikko. Toinen Eino Kuusela, Lapin Veikko. Veilo! Kolmas Elmeri Hirvonen, Lapin Veikko. Hyvä Elmeri! Neljäs Eelis Vanhala Kajanin Jumppa. Viides Matti Ruonala Koskelakylän Riemu. No siinä oli muitakin kotona. Se oli sinänsä hyvä, että sai kuitenkin kahta muuta. Seuraavaan sarjaan pojat 31 kiloa. Kilo lisää. Siellä voittaja 38 kiloa pojalta alle 13 vuotta sarjaan, pojalta alle 13 vuotta 41 kiloa. Siellä mestarin nimi on Sampo Saarinen, Lapin Lukko. Toinen Ante Pulju, Lapin Veikko. Ante! Kolmas Valtteri Myllylä, Muhosen voitto. Palkintojen jokainen vaihtuu, eli Tuomas Ojala on tällä hetkellä. Kahdeksan vuotiaiden maailmanmestari Ojala. Toinen Saku Määttä, Oulun Pyrin. Kolmas Ville Veikko Engelberg, Lapin Veikko. Siinä olisi tämän päivän tämä porukka ja sitten nostetaan painoja 51 kiloa pojalta 55 kiloa nostetaan painot. Siellä mestarin nimi on Rasmus Heikura, Oulun Pyrin. Saa parhaan palautumaan. Oliko varmasti? Toinen Veli-Matti Aikio, Lapin Veikko. Kolmas Mohamed Katsevi, Kajanin Jumppa. Sä isot voitkin mennä sinne hiukan hölkkäämällä, niin näyttää vähän reippaammin. Sitten mennään 60 kiloon alle 17-vuotiaat pojat. Siellä mestari on Juho Takamaa, Ilmajoen kisan. Toinen Leevi Svartsjö, Lapin Veikko. No Leevi!
ja kolmas Eelis Hanisuanto Muhoksen voitto. Ja sitten mennään viimeiseen sarjaan, pojat alle 17-vuotiaat, 65 kiloa.